No niin, hyvää aamupäivää minunkin puolestani ja Anna-Marin puheenvuoron jälkeen ei liene epäselvää, että jotakin pitäisi tehdä jatkossakin. Aika aktiivistahan Suomessa terveellistämistyö toki on, mutta ei olla vielä lähellekään siinä, että voitaisiin olla ainakaan näiden asioiden suhteen vielä kovin tyytyväisiä. Mulle on annettu ehkä tämmöinen mission impossible yrittää kertoa, mitä pitäisi tehdä sekä lihavuuden että diabeteksen ehkäisyyn 20 minuutissa. Ja sen jälkeen olen pikkusen rajannut tätä aihetta joihinkin mielestäni keskeisiin asioihin. Ja ajattelin erityisesti puhua lihavuuden ennaltaehkäisystä ja siitä, minkä takia on oikeasti aloitettava varhain, jo sieltä varhaislapsuudesta, tämän asian eteen töiden tekeminen. Sitten ajattelin puhua vähän enemmän tästä diabetesriskin tunnistamisesta ja siitä, että miten meidän pitäisi myöskin pystyä tarjoamaan sitten riskissä oleville oikein kohdennettuja interventioita. Ja sitten ihan muutaman sanan diabeteksen varhaisesta tunnistamisesta, koska se on oikeasti se avain siihen, että voidaan sitten taata hyvä hoidon laatu ja myöskin sen kautta voidaan ehkäistä diabeteksen aiheuttamia komplikaatioita. Anna-Mari esitti tuloksia aikuisilla. En voi olla näyttämättä muutamaa muuta THL:n tutkimuksen kohtuullisen ajankohtaista tulosta, jotka ehkä valottaa tämän haasteen suuruutta. Eli tässä on kouluterveyskyselyn mukaan lukiolaisia ykkös- ja kakkosvuoden opiskelijoita ja miten lukiolaisilla eri maakunnissa ylipainoisuus on lisääntynyt tuon 4-5 vuoden seurantajakson aikana. Ja niin kuin näette, niin kyllähän tämäkin hyvin huolestuttavalta näyttää, että jo tuon ikäisillä käytännössä kaikissa maakunnissa yli 20% on jo ylipainoisia. Sitten kun mennään tähän terveyserokysymykseen, on ammattioppilaitoksissa opiskelevat, niin tilanne on vielä haasteellisempi. Nyt tuossa oikeanpuolessa kovin violetiksi värjäytyvässä kartassa näkyy, että siellä todella ollaan jo melkein siinä, että joka neljäs ammattioppilaitoksissa opiskeleva on ylipainoinen. Nykyisin saamme jonkin verran tietoaineistoa myös avohilmosta, eli nämä on perusterveydenhuollon neuvoloiden ja kouluterveyshuollon terveystarkastuksissa tehtyjä mittauksia lasten painoista ja pituuksista ja niistä laskettuja ylipainoisten osuuksia. Valitettavasti tällä hetkellä kaikki valtakunnan tietojärjestelmät eivät anna periksi, että se tieto tänne THL:ään kulkeutuisi, mutta noin monesta kunnasta, jotka jonkinlaisena väriläikkänä näkyy, niin sen onneksi saamme. Ja niin kuin näette, niin tässä on 13-16-vuotiaita poikia ja tyttöjä, yläkouluikäisiä siis. Ja heistäkin hyvin mittava osa on jo ylipainoisia tai lihavia. Eli tuolla varsinkaan pojilla niin ei paljon noita alle 15% kuntia enää ole. Ja yhtä huolestuttavaa se, että tämä ihan vastaava ilmiö näkyy jo alakouluikäisillä. Tässä on 7-12-vuotiaita. Varsinkin pojilla sielläkin hyvin iso osa alkaa olla jo ylipainoisia. Eli tekemistä meillä varmasti riittää. Kukaan ei ole tämän suhteen varmaankaan kanssani eri mieltä. Ja sen takia olisinkin vahvasti sitä mieltä, että meidän pitäisi oikeasti tähdätä niitä toimia lihavuuden varhaiseen ehkäisyyn. Se, että lihavuus lapsuudessa tiedetään olevan yhteydessä sydän- ja verisuonisairauksiin, mutta se ei ole sillä tavalla niiden riippumaton riskitekijä, että jos siihen pystytään oikeasti silloin vaikuttamaan, niin se sairausriski pienenee. Eli meidän pitäisi oikeasti reagoida nopeasti, tehokkaasti, että me emme lapsistamme ja nuoristamme saa lihavia aikuisia ja sairaita aikuisia. Ongelmana on se, että tällä lihavuudella on taipumusta jatkua aikuisuuteen, eli valtaosa niistä, jotka on lapsena ylipainoisia tai lihavia, niin on niitä ylipainoisia ja lihavia myös aikuisena. On kuitenkin muistettava se, että ei kaikki lihavat aikuiset ole lapsena olleet ylipainoisia ja lihavia, vaan noin 20%. Mutta kuitenkin, sitten meillä on se taipumus, että me lihomme jatkuvasti. Vaikka se pituuskasvu pysähtyy, niin se painon kasvu ei tahdo pysähtyä. Tässä on FinRiski-tutkimuksesta katsottu niitä aikuisia, jotka on sattunut osallistumaan useampaan tutkimukseen peräkkäisinä vuosina, ja katsottu, miten niissä ryhmissä keskipaino on muuttunut, tai siis painon keskiarvo on muuttunut. Ja niin kuin näette, niin kaikista näistä aineistosta luoduissa kohorteissa se paino on jatkuvasti lisääntynyt myös aikuisiällä.
Käytännössä tarkoittaa sitä, että jokainen suomalainen mies per vuosi kerää noin 300 grammaa lisää painoa ja nainen puoli kiloa. Jos vielä vähän palataan näihin lapsiin ja siihen lapsuuden lihavuuteen, niin vaikka se ei ole riippumaton riskitekijä, jos siihen voidaan vaikuttaa, niin kuitenkin tiedetään, että lihavilla lapsilla on merkittävästi sokeriaineenvaihdunnan häiriöitä. Tämä aineisto on kerätty Mikkelin keskussairaalan, Pohjois-Karjalan keskussairaalan ja Kuopion yliopistollisessa sairaalassa hoidossa olleista lihavista lapsista, erikoissairaalahoidossa olleista. Ja tässä nähdään, että kuinka suurella osalla on jo häirintynyttä sokeriaineenvaihduntaa, hyperinsulinismia ja niin edelleen. Tässä on nyt vain kaksi esimerkkiä niistä metabolista riskitekijöistä, joita on mitattu. Jos katsottiin niitä lapsia, joilla kaikki ne keskeiset metaboliset riskitekijät oli mitattu, eli myös verenpaine, lipidit, kilpirauhashormonit ja niin edelleen, niin tästä joukosta löytyi vain 3% lapsia, joilla nämä kaikki arvot oli täysin normaaleja. Eli riski niihin metabolisiin häiriöihin lihavuuden myötä on merkittävä, ja vähän kyseenalaistankin sitä, onko olemassa metabolisesti tervettä lihavuutta. Tässä on vastaavasta tutkimuksesta katsottu, että minkälaisiin hoitotuloksiin sitten oikeasti päästiin näiden lasten kanssa, jotka siis olivat erikoissairaanhoidossa lihavuuden takia hoidossa, eli hyvin intensiivisessä hoitokontaktissa. Toki hoitotuloksia saavutetaan, niin kuin tästä näkyy, niin pojilla kuin tytöilläkin, mutta ei ne niin kauhean mittavan suuria ole, varsinkaan jos se hoito viivästyy siten, että se aloitetaan liian myöhään. Eli tuossa alemmissa kuviossa näkyy, että alle 10-vuotiailla tämä hoito onnistuu paljon paremmin kuin sitten kun mennään yli 10-vuotiaisiin lapsiin. No sitten tietysti tulee, että mitä meidän sitten pitäisi tehdä? Kuinka tätä lasten lihavuutta pitäisi ehkäistä? Mitkä on ne asiat, mihin meidän pitäisi pyrkiä vaikuttamaan? Tämä on vähän tämmöinen sekalainen luettelo, mitä erilaisissa tutkimuksissa on pystytty assosioimaan lasten lihavuuteen. Tämä ei ole täydellinen luettelo, eikä näiden kaikkien asioiden evidenssi ole myöskään ihan hirvittävän vahva, mutta tämän tyyppisiä löydöksiä erilaisista tutkimuksista on muun muassa havaittu. Siellä on ravitsemustekijöitä, siellä on liikuntatekijöitä, siellä on unitekijöitä, siellä on perhetekijöitä, sosioekonomisia tekijöitä. Mutta on hyvä muistaa se, että mikään yksittäinen tekijä ei selitä lihavuuden lisääntymistä väestötasolla. Se on hyvin kompleksinen, monimuotoinen ilmiö. Ja se tarkoittaakin sitä, että myöskään mikään yksittäinen interventio ei poista ylipainoisuusongelmaa. Tarvitaan laajaa yhteistyötä. Tarvitaan tekemistä eri sektoreilla terveydenhuollossa ja tarvitaan verkostoitumista ja tarvitaan myös väestölle oikeanlaista ohjausta ja viestintää lihavuudesta ja siihen liittyvistä riskeistä, mutta myös siitä, miten me voisimme voimaannuttaa ihmisiä painonhallinnassa ja lihavuuden ehkäisyssä. THL:llä on lihavuuslaskuun hyvinvointia, ravinnosta ja liikunnasta ohjelma, kansallinen lihavuusohjelma, ollut toiminnassa vuodesta 2012 alkaen. Ja tässä ohjelmassa päätavoitteena on se, että me oikeasti pystyisimme vähitellen saamaan tämän väestön lihomiskehityksen pysähtymään ja kääntämään laskuun. Siten, että entistä harvemmasta lapsesta ja nuoresta kasvaisi lihava aikuinen, entistä harvempi lihoisi aikuisiässä, saataisiin näitä väestöryhmien eroja kaventumaan ja toisaalta pystyttäisiin tarjoamaan kunnollista tukea niille, joilla on riski lihavuuden liitännäissairauksiin ja myöskin hoitoa niille, jotka ovat jo lihavia ja ovat hoidon tarpeessa. Ja mikään ohjelma tai yksittäinen ihminen tai työryhmään ei tätä ongelmaa ratkaise, vaan on pyritty siihen, että tätä toteutettaisiin kansallisesti yhteistyöllä niin, että eri toimijat omassa toiminnassaan pystyisivät huomioimaan sen, mitä juuri me voimme tälle asialle tehdä. Mitä me voimme tehdä terveydenhuollossa, mitä me voimme tehdä varhaiskasvatuksessa, kouluissa, miten järjestöt voivat kansalaisia tukea, miten työnantajat, miten kauppa- ja elinkeinoelämä tähän asiaan suhtautuu, miten me voimme mediassa tästä asiasta positiivisesti viestittää niin, että se oikeasti tukee väestön painon hallintaa. Ja
THL:n tämä ohjelma nimenomaan antaa vähän eväitä, ohjeita, suosituksia näille eri toimijoille, minkälaisia toimenpiteitä sen oman toiminnan sisällä voitaisiin tehdä. Tässä on muutamia esimerkkejä, minkälaisiin asioihin on esimerkiksi haluttu kiinnittää huomiota. Siihen, että terveydenhuollossa todellakin tätä lihavuuden kehittymisen seurantaa kiinnitettäisiin huomiota, otettaisiin käyttöön hyviä arvioinnin työkaluja, toisaalta elintapaohjauksen toimivia työkaluja. Tehostettaisiin tunnistamista, puheeksi ottamista, että pystyttäisiin tarjoamaan edes mini-interventioita kaikissa terveydenhuollon palveluissa. Ja sitten myöskin monipuolisesti lihavuuden hoitoa sitä oikeasti tarvitseville. Varhaiskasvatus, koulu, muut tämmöiset toimijat on aivan olennaisessa asemassa. Siellä on paljon asioita, mitä voidaan ihan päivittäisessä toiminnassa huomioida. Meillä on Suomessa erinomaisia suosituksia vaikka ravitsemukseen, liikuntaan liittyen, ja näitä me pyrimme sitten lihavuusohjelman kautta viemään eteenpäin toimijoiden tueksi niin, että niitä huomioitaisiin siinä ihan päivittäisessä työssä. Tietysti koulut ja varhaiskasvatus ja muut, heidän on aika vaikea toimia pelkästään ohjeistamalla ja neuvomalla, ellei ympäristö sitten myöskin niitä samoja asioita tue. Siinä suhteessa kaikenlainen yhdyskunta- ja kaupunkisuunnittelu on ihan olennaisessa osassa siinä, että siellä huomioidaan ne helpot liikkumismahdollisuudet, turvalliset liikkumismahdollisuudet, matalan kynnyksen liikkumismahdollisuudet, mahdollisuus terveelliseen ravitsemukseen, ruokailuun, joukkoruokailuun ja niin edelleen. Ja järjestöjä ei missään nimessä pidä unohtaa. He ovat erityisesti sen väestön kanssa toimimisen osaaja Suomessa. Heillä on erityisen merkittävä rooli siinä, minkälaista informaatiota väestö näistä asioista saa. Ja he toteuttavat hyvin paljon sitä käytännönläheistä työtä suomalaisen väestön kanssa ja pystyvät erinomaisesti tukemaan terveyttä edistävien toimien toteuttamista. Elinkeinoelämällä ja kaupalla on tosi iso rooli, jos ajatellaan lihavuusasioita. Onneksi meillä Suomessa pääasiallisesti elinkeinoelämä ja kauppa suhtautuu näihin asioihin hyvin myönteisesti. Ja siellä on paljon hyviä aloitteita viime aikoina myös tehty sen suhteen, miten terveellistä ravitsemusta ja liikuntaa pyritään edistämään. Ja lihavuusohjelman kautta meidän kaikkien terveydenhuollon toimijoidenkin velvollisuus on myöskin tavallaan tukea ja innoittaa näitä aloitteita ja toimia, että näitä saataisiin vielä paremmin eteenpäin. Sitä vielä vähän odottelen, että Suomessakin joskus oltaisiin niin rohkeita kuin tuolla Briteissä on oltu kauppaketjuissa, joissa muun muassa energiajuomien myynti ihan radikaalisti kiellettiin tässä vähän aikaa sitten alle 16-vuotiaalta. Vastaavia joskus rohkeitakin tekoja välillä toivoisin. Muutama sana diabeteksen ehkäisystä. Sehän tietysti vaatii sitä, että terveyden edistämistä täytyy tehdä kaikilla yhteiskunnan sektoreilla. Se ei ole terveydenhuollon tehtävä. Kuten kuulitte Anna-Marin esityksestä, joka neljäs meidän aikuisista on korkeassa diabetesriskissä. Jos ne kaikki marssii tuonne terveydenhuoltoon ja sanoo, että mulle pitäisi tehdä jotain, niin eihän meidän terveydenhuolto sitä pysty millään kantamaan. Meidän pitää pystyä toimimaan hyvin monella tavoin eri sektoreilla. Se vaatii tietysti diabetesriskin varhaista tunnistamista, että nämä henkilöt itse tietävät, että he ovat riskissä. Meillä pitää olla tarjota heille tukitoimia omaan hoitoon, mutta toki myös olla terveydenhuollossa palveluja ja oikein kohdennettuja interventioita niille, jotka ovat motivoituneita elintapamuutoksiin ja jotka ovat oikeasti korkeassa riskissä. Tässä näytän yhtenä esimerkkinä meillä tällä hetkellä meneillään olevaa StopDia-tutkimushanketta, jossa kolmen maakunnan alueella Pohjois-Savossa, Päijät-Hämeessä ja Etelä-Karjalassa tällä hetkellä toteutetaan diabeteksen ehkäisyä niin, että siinä on tämmöinen vahva yhteiskunnallinen ote ja sitten myöskin kiinteä yhteistyö sote-puolen kanssa. Ja ideana on nimenomaan tavoittaa mahdollisimman hyvin sairastumisriskissä olevia ja motivoida heitä elintapamuutokseen. Ja tässä sitten käytetään paljon digitaalisia menetelmiä apuna. Tässä StopDia-tutkimuksessa tätä diabeteksen riskitestiä pystyy täyttämään digitaalisesti ja siinä näillä tutkimusalueilla on sosiaalisen median ja muun tiedottamisen kautta
hyvin ahkerasti aktivoitu ihmisiä riskitestin tekemiseen ja sitä kautta riskin tunnistamiseen. Ja niin kuin tuosta kartasta näkyy, itse asiassa koko maa on aktivoitunut, mutta erityisesti nuo tutkimusalueet varsin hyvin aktivoituneet täyttämään riskitestiä. Ja sieltä on tunnistettu paljon riskihenkilöitä, jotka sitten on ohjattu sekä sote-palvelujen piiriin, mutta myös tämmöiseen digitaalisen apin avulla toteutettavaan omahoidon toteuttamiseen. Eli siellä on käytännössä tämmöinen digitaalinen omahoitomalli, mikä on ihan puhelinappi, jossa ihmiset voivat tuetusti sen järjestelmän kannustaen tehdä pieniä elintapamuutoksia, raportoida itse niistä, seurata omaa toimintaa, ja myöskin tämä järjestelmä kerää tietoa sitten laajemmin analysoitavaksi, että minkälaisiin elintapamuutoksiin ihmiset on valmiita, ja siellä niitä voi itse tehdä tai voi vähän valita, ja sillä tavalla saa niitä vinkkejäkin siihen pieniin muutoksiin. Ja tämän tyyppisiä menetelmiä varmaan tulevaisuudessa tarvitaan. Ei terveydenhuollon pysty yksilöohjausta kaikille riskissä oleville millään antamaan. Mutta tästä StopDIA-tutkimuksesta on tällä hetkellä hyviä kokemuksia, ja sitä nyt mietitään eteenpäin, miten se olisi skaalattavissa koko väestöön, ja että myös muita väestöryhmiä saataisiin siihen mukaan kuin suomen kieltä puhuvia. Koskien diabeteksen hoitoa ihan lyhyesti muutama sana vielä siitä, että mitä varhaisemmassa vaiheessa diabetes tunnistetaan, sitä helpompaa on saavuttaa hyvä hoitotasapaino ja ehkäistä komplikaatiot. Pohjois-Karjalassa, jossa nyt osittain työskentelen, siellä on pystytty potilastietojärjestelmän kautta hyödyntämään tietoa perusterveydenhuollon toiminnasta. Ja on katsottu, että kuinka paljon diabeetikkoja esimerkiksi kunnittain on Pohjois-Karjalassa. Tuossa vasemmalla on kartta 2010-luvun alusta, jossa tämä on ikävakioitu, eli kuntien väliset ikäerot on huomioitu. Silloin huomattiin, että siellä on yksi kunta, joka on ylitse muiden. Siellä on paljon enemmän diabeetikkoja kuin muualla. Miksi? Onko oikeasti niin? Ei ole. Siellä sattuu olemaan aktiivinen diabetes-tiimi, joka on tehnyt äärimmäisen tehokasta työtä nimenomaan diabeteksen varhaisen tunnistamisen suhteen. Tämä asia otettiin alueellisessa diabetes-toimijoiden verkostossa puheeksi. Keskusteltiin, mitä te oikein siellä teette, mitä me muut voisimme tehdä. Ja muutamassa vuodessa, niin kuin näette, tilanne on oikeastaan käytännössä tasoittunut. Eli selvästi varhainen tunnistaminen on parantunut myös muissa kunnissa. Mutta tämmöinenkin tavallaan vaatii tueksi sitä tiedon jakamista, yhdessä tekemistä, asian seurantaa ja sitä, että siihen oikeasti paneudutaan. Ja sitä tunnistamista tehdään kaikissa potilaskontakteissa. Samaisesta tietojärjestelmästä olemme onnistuneet kaivamaan tietoa myös hoitotasapainosta. Ja niin kuin näette, nämä on hyvin pitkälti saman näköistä dataa kuin mitä Anna-Mari esitti koko valtakunnan tasolla. Se täytyy muistaa, että tämä on potilastietojärjestelmäaineistoa, eli silloin siellä on mukana kaikki, eli ei tapahdu myöskään drop-outteja eikä tavallaan valikoitumista, että vähän ne huonommassakin jamassa olevat tähän aineistoon tulevat mukaan. Meillä tosiaan suomalaisessa kansainvälisesti verrattuna diabeteksen hoitotasapaino on varsin hyvä. Et viimeisimmän Ruotsin diabetesrekisteriraportin mukaan siellä hyvään hoitotasapainoon pääsi noin 55% perusterveydenhuollossa, että ylitämme itse asiassa senkin tällä hetkellä. Mutta meillä on alueellisia eroja siinäkin, samoin kuin varhaisessa tunnistamisessa. Meillä on Suomessa hyvin päivittyvä käypähoitosuositukset ja meillä on oikein osaavia ammattilaisia, eli me oikeasti Suomessa tiedämme, mitä tehdä ja miten tehdä. Mutta se, että me oikeasti tarvitaan sitä yhteistyötä, sitä tietoa siitä, missä me mennään, ettei säkkipäässä kuljeta, vaan se, että mitä se hoidon laatu oikeasti on, niin se tieto auttaisi myös sen laadun ja hoitoprosessien kehittämistä. Ja sen jälkeen ei kun tuumasta toimeen ja tekemään yhdessä. Jokainen voi tämän päivän jälkeen miettiä, että mitä pientä minä omassa työssäni voin tehdä näiden asioiden eteen, sen eteen, että saataisiin eteenpäin terveellistä ravitsemusta, liikuntaa, saataisiin kiinni niitä ihmisiä, jotka ovat korkeassa riskissä ja voitaisiin heille tukea tarjota, tai että voitaisiin näitä hoitoprosesseja terveydenhuollossa kehittää. Jokainen voi varmasti tehdä edes jotakin. Kiitos.